Ja oikein paljon tervetuloa jälleen kerran. Menin sanoa ensimmäiseen. Mutta nyt on jo toinen motovlogi. Ei näitäkään ole ihan hirveesti tullut tehtyä. Ei oo oikein ollut motia nyt. Vaan ajella ja mä olin tossa joululomalla aika pitkään kipeenä. Jonka takia en ajanut, mutta niin. Eli tervetuloa AM6 Groupin vuoteen 2017. Kato, tuollakin oli se, tuollakin on 17 nytte. Mutta joo, tämän motovlogin aiheena olisi vähän semmonen, että puhuttais pikkusen tosta kanavan tulevaisuudesta. Jälleen kerran. Mä en nyt muista, puhuinko mä siitä edellisessä motovlogissa. Mutta näistä on tästä videon niin kuin julkaisutahdista. Ehkä vähän enemmänkin. Et mulla olisi mä pyrin pitämään sen yhden videon per viikko. Tahdin. Et nyt mulla on ollut tässä semmonen 2-3 viikon tauko. Et mä en oo tehnyt oikeastaan ollenkaan videoita. Mikä on ehkä ollut sitten. Se on oikeastaan osittain ollut sitä, että mä en oo jaksanut tehdä niitä. Mut mä oon myöskin halunnut pitää itselleni vähän lomaa. Mä oon halunnut tosiaan pitää vähän lomaa videoiden tekemisestä. Että silleen. Myöskin riejuli hetken aikaa, että mä en ajanut tällä 4 päivään. Se otti vähän yhdestä johosta. Otti vähän runkoon kiinni, niin ehkä, mutta tää ei toiminut ollenkaan sähkö tässä, niin sen takia oli. Oho, tuohon on tullut joku kävelytie. En mä oo ikinä edes huomannut. Niin tosiaan en oo sitten ajanut 4 päivään tällä. Että tää oli nyt niinku ensimmäistä päivää ajossa. Tosiaan olisi sit myöskin se tarkoituksena, että mä oon nyt käymässä tuolla. Tai käyn vähän ulkomailla. Muutama, onks se 3 päivän tämmönen miniloma. Niin sieltä olisi tarkoitus tehdä video. Ei oo siis pelkästään tämmönen ihan niinku lomavideo vaan. Olis myöskin sitten vähän. No ei ehkä kanavaan liittyvää, mutta kuitenkin vähän moottoriurheiluun liittyvää. Katsotaan. Mä pyrin tekemään ainakin yhden videon sieltä. Että tulis sit. En tiedä tulisiko se vielä ensi viikolla. Varmaan. Varmaan ensi viikolla tosiaan tulis sitten se video. Tässähän on aika. Ja sitten, että miten teen. Vai teenkö sitten videota ollenkaan? Mutta joo, täällä on nyt semmonen kiva virkistävä 5 asteen pakkana ja sellainen. Tosiaan se toinen jäsen, mikä meillä on nyt tässä kanavalla, niin siltä tulee olla ajopätkää, jos tulee. Kun ei oo korttia, niin eikä se voi kauheasti käy ajamassa, niin se on vähän sellaista se sitten videoiden teko sillä. Mä näin sitä itse asiassa tuossa joululomalla. Joululomalla näin, mutta eipä mistä oikeastaan kuvailtu, että
pidettiin vaan sitten molemmat joululomaa. Mä sinänsä niinku näitä videoita pääosissa teen tällä hetkellä, kun pääsen ajamaan ja pääsen editoimaan ja sillä tavalla. Tää on muuten kans aika lailla tappomäki. Ihan vaan Minarellin omistajille vinkiks, että jos on tämmönen ihan hirveä alamäki ja se pitäis kytkin pohjassa luistattaa, tehkääpä silleen, että laittakaa väli vapaalle, että nostatte vaan tai laskette pikkusen vaihetta. Ja sä pystyt niinku laskettelemaan tänne mäen hyvin alas. Ei tarvitse kytkintä painaa ja ei silleen niinku, se on paljon helppo, oi vitsi vilikku päällä. Ei tarvitse kytkintä painaa, se on ihan mukava. Ja nyt sitten laitetaan vaihe päälle ja kova ajo. Oi herra jumala. En kuollu. Nautta. Vittu, kun ei tuossa edes pysy. Ei pysy edes jaloilla pystyssä. Mitenhän sillä pysyis mopolla pyssy? Mutta hei! Nyt on aika lopetella tämä motovlogi. Toivottavasti tämäkin oli mieleistä. En mä nyt tiedä kuka tästä tykkää. Ei vaan. Hei, kiitos että katsoit. Me nähdään seuraavassa motovlogissa. Hei hei! Aina tätä saa äiltää tänne varastoon.